Terve. Kypäräpuhelin hommia tässä asentamassa peukeuttiin ja tota, semmonen nopea vinkki, tota, jos on niinku vinkuva, vinkuva kyvä, niin tuota, tuota, tuota niin semmonen nopea vinkki tähän, että mulla on tämmönen terratrippi Terratrippi, tota, kypäräpuhelin, samanlainen kuin valkoisessa ladassa ja peltorin mitä käy suoraan. Tämä, tämä on hyvä. Takapuolella on liittimi ja sitten siihen saa vaikka radiopuhelimet ja kännykät. Ja Bluetoothilla, semmoinen lisäadapterilla saa kännykkää liitettyä ja kaikkea sellaista turhaa. Tämä nyt ei varmaan tarvi, mutta toi on ihan hyvä laite toi. Englantilainen englantilainen laite, niin ihan ok. Sama, sama kuin ladassa, siitä saadaan sitten tuonne inkarkameraan noin äänet. Niin, niin, Ainakin niin. ladassa oli semmoinen ongelma, että se vinkuu aika ikävästi. No, te vanhoja autoja kanssa jotain ongelmaa aina on, niin semmoinen nopea vinkki. Eli tässä on, eli tässä on tota virtajohto, joka syöttää virtaa sitten tänne, tänne tota kypäräpuhelimelle kaksi diodia, plussa ja miinuksia diodit, kondensaattori tuohon väliin ja sitten toi. Niin, tulee aika hyvä. Kondensaattorissa on miinus, miinus on merkitty, niin tuota tuohon. kondensaattori kupeeseen ja tietysti miinus puolelle. Tämä on mulla joku vanha, mistä leppirilevyltä purettu kondensaattori mittasin. Näyt, näytti ihan ehjää ja tota, pääkin näyttää ihan ehjältä, niin tota laitan sen siihen. Ja hyvät kutistasukat päälle, kun tinattuja liitoksia tulee, ne tahtoo olla, että ne tärinästä murtuu rikki, niin ne pitää aina tukea hyvin. Ei mitä mitään, siitä pitäisi tulla aika hyvä niin kuin vinkumisia suhteen ainakin, että ei pitäisi turha päivästä vinkumista. Kyllä sieltä nyt aina jotain tulee läpi, tuntuu häiriöitä tuleva jonkinlaista, mutta Toi suodattaa aika kivasti vinkumiset pois. Et et. Ei nä mitään. Täytyy toi rakennella tuo virtajohto siihen ja sitten lähteä tuonne autoa asentele. Toi purkki johonkin. Jo. Ja ja, Tämä on ihan, ihan hyvä ollut tuossa ladassa ainakin. Ei ole tarvinnut äimistellä sen kummemmin. Kolme vuoden takuukin oli vielä tuossa, kun kävin netissä rekisteröimässä ton, ton sarjanumero tosta no, niin Kolme vuoden takuu sai vielä siihen. Että, että, Ihan kätevä. Mutta tota, minäpäs tuossa tinalle tuon kiinni ja, ja sitä rataan. Kiitos.